No niin, jatketaan vielä. Nytten puhutaan näille ja hakataan näitä lisää. Vielä on vähän napattavaa. Ja tämän jälkeen kun nää on jäbät tästä, tää Hexagon Brothersit on hoidettu, niin lähdetään tonne rakennuksen sisään, jossa odottaa varmaan 20 traineri. Mä aion näyttää sieltä vaan, mitä Pokemoneja niillä on, ja sit mä näytän, kun mä nappaan ne Shadow Pokemonit. Elikkä toi on keltainen jätkä, eli sillä on siis sähköpokemoneen. Ja siltäkin löytyy Shadow Pokemon, jonka se on piilottanut tonne tiimin kolmanneksi. No, tolle tienlevelliselle elektrikin ei ollut mitään sanomista. Ja expaa tulee, ja nyt se ottaa Mareepin, joka on se sen Shadow. Mä olisin itse tykännyt enemmän, että olisi ollut toi elektrike, vaikka Shadow Pokemoni. Se on mun mielestä siistimpi, mä en hirveästi tykkää Amparuksesta. Ja ei lähde ykkösellä toi Chinchou, vaikka se on noin tienlevelinen. Ja nyt se laittaa meidän Aurionin Confusing. Täytyy vaihtaa. Mä tuon äsken kattelin, tai äsken yhdessä vaiheessa tänään kattelin tän Mashpulpin kanssa vähän, että mitä näitä Pokemoneita tässä saa. Niin mä tulin siihen lopputulokseen, että mä tajan kouluttaa useamman kuin 6, että mä vähän vaihtelen niitä. Mä teen varmaan 8. Ja niistä nytten ensimmäisen siitä porukasta, niin sen saa tuolta rakennuksesta. Mä voin vähän spoilaa jo, että se on vesityyppi. Ja nyt tulee Shadow Blitz. Onneksi ei tehnyt hirveesti. Ja nytten taitaa tulla kohtaa se vakioleikkaus, kun mulla kestää tosi kauan aina hakata näitä Shadow Pokemoneja. Näytän tän yhden vuoron aina, kun mä mätän näitä. Ja saadaan taas Static Hacksit. Käytetään Lick, joka on aika randomin näköinen. Ja Mareep menee paralyysiin ja myös saadaan Static Hacksit, eli tää jotain ihan ihme touhuu. Kaikki saa koko ajan paralyysit ja näin poispäin. Laitoin vielä yhden Shadow Blitzin tohon ja heitän nyt Pokepallon. Kannatti näköjään käydä ostamassa niitä silleen, että mulla oli niitä 16 niitä Pokepalloja. Onneksi se Aidan laittoi viestiä, että niitä voi nyt ostaa. Muuten nää siellä nyt niinku puolet nappaamatta. Mä en saanut napattua niille viiel pallolla vaan 2 tai jotain tällaista. Mut nyt nää lähtee aika hyvin, kun mä saan niinku aina usean paralyysiin ja noin HP:t punaisille. Paitsi se Gulppiin ei meinannu jäädä millään, vaikka sillä oli HP:t punaisille. Ja nyt muuten mä selitän tässä samalla, on tullut hirveesti taas kaikkea uutta infoa Blackista ja Whiteista, ja mä en niinku yhtään malta odottaa sitä peliä. Se on niinku niin hyvä peli tulossa, että mä en edes pysty käsittämään sitä, että jos nää vanhat Pokemon-pelit on ollut hyviä, niin mitä siitä tulee, kun se on niinku niin hyvä. Ne uudet Pokemonit vaikuttaa tosi siisteiltä, ja nyt on tullut se, olikohan se nyt Haukka-Pokemoni viimeksi, se näyttää tosi hienolta. Mut se on vähän sen olonen, että Jornite have job. Se on vähän sen olonen, että sen saa vasta aika myöhään pelissä, mä vähän veikkaisin. Että se voisi olla niinku samantyylinen kuin Skarmory tai Tropius, että sen saa vähän niinku myöhemmin pelissä. Tietysti taas se normal flying tyyppi tarkoittaa sitä, että sen voisi saada ihan alussakin. Olisi ihan hieno, tietysti mä tykkäisin, että olisi 2 vaihtoehtoa linnulle. Mä en haluaisi kyllä yhtään päättää, koska se toinen lintu, kun se kehitysmuoto paljastettiin, niin se on ihan älyttömän siisti kanssa. Se on niin kuin Staravian näköinen. Ja sitten on kerrottu vähän niiden Pokemonien abilityjä. Että kaikkien eniten mä oikeastaan odotan niitä hahmoja, kun nyt on niin kuin selvinnyt, että sillä hahmolla, minkä sä valitset, on 2 rivalia. Se, olikohan se Charon, sen äijän nimi, jolla on niinku vähän samantyylliset vaatteet kuin Diamond Pearl Platinumin sillä mieshahmolla, jo esitti on silmälasit. Niin se on se sun toinen rivali, joka valkkaa sen Pokemonin, joka on superia siihen sun Pokemoniin. Ja sitten se blondi tyttö, jolla on vähän niinku hoenmaiset vaatteet, niin se valkkaa sit vissiin sen
mikä on heikkona sille sun aloitukselle. Ja se tarkoittaa sitä, että se toinen päähahmo, eli jos valkkaa niinku mieshahmo, niin silloin se naishahmo ei ole ollenkaan mukana siinä. Tai sitten se niin kun on jossain muussa roolissa kuin rivalina. Mut mä tykkään niitä tosi paljon Charonista ja siitä naishahmosta. Ja sitten ne kaikki uudet hahmot, mitä siellä on julkaistu, on niin mun mielestä tosi hienoi. Mä tykkään siitä, mihin suuntaan tää Game Freak on viemässä Pokemonia, että noita erilaisia hahmoja tulee enemmän sinne. Ja sitten sekin, että normaalistihan aina nämä professorien kaverit kautta apurit on aina vaan, että niille on lätkästy joku nimi, tai sitten on vaan kuin Professor Aide, ja ne niin kuin on samannäköisiä kaikki keskenään, mutta sille Araragille, eli sille professorille on nyt se ystävä näytetty, se sinihiuksinen nainen, joka on mun mielestä tosi sypynnäköinen. Siis se on hienoa, että se, sillekin on niinku, siitäkin on tehty oma hahmo. Ja sit se pahis, se N, vaikuttaa kans siihen mielettömän siistiltä, että se niinku ei sinänsä oo pahis. Että se haluaa erottaa, ainakin mitä mä luin, niin erottaa Pokemonit ja ihmiset toisistaan, että ne ei niinku oo orjia. Että ne Pokemonit on sen ystäviä. Et ihan mielenkiintoinen, että niinku oikeesti joku sanoma, eikä vaan, että jes, nyt herätetään legendaarinen ja niinku tapetaan itsemme tulvaan tai näännytetään itsemme, kun otetaan kaikki vedet pois ja näin. Et mun mielestä toi kuulostaa ihan järkevältä. Et mä en malta odottaa, että tulee lisää infoa. Vaikuttaa niinku oikeesti liian hienolta. Ja mä teen todennäköisesti silleen, että kun mä aion tehdä läpi peluun, niin mä pelaan varmaan DS:llä ekaan ite sillä naishahmolla sen pelin läpi. Ja sitten kun mä teen läpi peluun, niin pelaan mieshahmolla, koska no, mä oon niinku tottunut jo siihen, että mulla on läpi pelus mieshahmo. Kun sit kun on jotain selostaa, että alkaa joku miehiin kaksintaistelu, niin se ei nyt oo enää loppujen lopuksi niin miehiin, jos se on naishahmo se, millä mä pelaan. Ja nytten palataan vaikka tähän videoon vähän. Napattiin Sveal, joka on ihan hauska Pokemoni, mutta mä en aio ottaa sitä, koska mulla on tähtäimessä nyt yksi vesipokemoni ja tulevaisuudessa yksi jääpokemoni, niin mä jos kohta mä älkää lopetin rekordaamisen yhdessä kohtaa, kun toi vähän hyppäsit missä kohtaa mä olin, niin en näe syytä ottaa tota Water- ja Ice-Pokemonia, kun mä oon ottamassa ne molemmat tyypit muutenkin. Ja nyt mä näytän tästä eteenpäin vaan näitten Pokemonit, että nyt ei näy enää tappelua täällä rakennuksessa ainakaan hirveesti. Elikkä siinä näkyy, sillä ei ollut Shadow-Pokemoneja. Täällä rakennuksessa taisi olla 5 tai 6 Shadow-Pokemonia, ja mä onneksi löysin kaikki. Kun tässä alussa mä lähdin tänne oikealle ja lähdin sit hillumaan tonne, mä en edes tiedä mitä tuolla vasemmalla on. Täytyy käydä katsomassa. Doduo ja Tillow löytyy, tää on näköjään joku lintukouluttaja. Silläkään ei ollut Shadow Pokemoneja. Jatkamme alaspäin. Niin mitäs työ ootte mieltä tosta Blackista ja Whiteista, mitä siinä on nyt julkaistu? Et mä odotan sitä tosi paljon, että siinä on niinku hyvin todennäköisesti tulossa paras peli tähän mennessä. Ei niinku malta venailla yhtään. Niin heitän sekin on, mä jatkan selittämistä. Täällä on Anorit ja Lilee, ei niinku Shadow Pokemonia. Niin se, että pystyy virelle sinä, elikkä niinku jos sä oot kaverin kanssa samassa rakennuksessa, ainakin näin mä oon olettanut, että se on näin, niin voi pelailla jonkin sortin kooppia kahdestaan, että sä voit mennä vaikka auttamaan sitä. Mä en kyllä ymmärrä vielä miten, koska onko aika outo, jos yhtäkkiä kaikki matsit vaan muuttuu double battleksi. Ja jos sä oot vaikka ekalla salilla ja sun kaveri on mennyt kaikki, että se tulee auttamaan sinua sinne sun 10-levelisiä, 80-levelisillä, niin
mä en oikein näe siinä niinku näe mitään haastetta. Et toivottavasti keksi jotain järkevää tekemistä sinne, kun seikkailee kahdestaan. Mut näin, nyt napataan vielä tän videon vika Shadow Pokemoni, joka on Spinarak. Ei kuulu mun lemppareihin, mut on se ihan hienon näköinen. Noin. Se on siinä. Ja sitten ensi videoon jää vielä vaikka kuinka paljon tätä tappeloa. Näin. Näyttää ihan jotain rummisarkoot noi pömpelit tossa. Ja nyt tähän loppuun vielä näette, että alkaa jotain juoni höpöttelyä tässä. Mut se jää ensi jaksoon, se on moro.